No joo, ja viime keväänä varsinkin, kun se siirtyi nyt useampaan kertaan, niin alkoi miettiä, että mitähän tässä vielä tulee. Että kun oli ajatus viime kaudella, että kyllä se nyt tulee täyteen ja kyllä se on sille isolle, itselle tosi iso etappi. Mutta nyt tänä syksynä ehtyy se varmaan tietää, että jotain tehdään ja tapahtuu, mutta en mä usko, että se ehkä uskaltaa nyt itse miettiä, eikä ole kauheasti puhuttu, kun se on enää muutaman pelin päässä. Moro Krisse! Terveisiä Alakylän ala-asteelta. Täältä kaikki alkoi silloin 1990. Niin koulumatka aina sinne, yhteinen tie sinne Tampereelle ja yliopistolakkiin asti. Ja sitten tavallaan se lätkä, yhteinen lätkäurakin tuosta kentällä olevasta kaukalosta. Täällä pelattiin aina kun jäätä oli ja vapaata oli, niin täällä oltiin. Ja valot sammui 9:00, mutta sähkökaappi auki ja lisää valoa ja pelit jatkuu. Mutta ennen kaikkea kuitenkin pitkä matka yhdessä menty. Mahtava ihminen oot. Hieno ystävä, kaveri. Arvot viimeisen päälle. Perhe tärkein. Aina auttamassa, tukemassa. Tarvetta on. Haluan vaan toivottaa ihan isot onnittelut 1000 pelistä. Huikea saavutus. Olet ansainnut ihan jokaisen niistä sen mukanaan tuoman kaiken menestyksen omalla kovalla työllä. Ei muuta kuin onneksi olkoon. Oli todella hienot antoisat vuodet pelata sun kanssa samassa kentässä ja muistelen edelleen niitä aika lämpimästi. Oli ehkä hienointa aikaa mun uralla. Kaiken tämän henkilökohtaisen saavuttamisen lisäksi, niin sä oot aika hieno äijä. Ja uskon, että moni yhtyy tähän samaan mielipiteeseen. Onneksi olkoon, Krisse. Keep on going. Aika hyvä nulikka susta loppujen lopuksi tuli. Krisse on osannut hienosti löytää sen tasapainon ja miten saada itsestään parhaan irti. Ja mun mielestä se on ihan käsittämätön asia, että ei siitä varmaan ole kuin 4 vuotta tai 5 vuotta aikaa, niin sehän saattoi syödä kerran päivässä yhden maksalaatikon. Siis tämä on ihan tosi asia. Niin sillä tasolla suorittanut ja tehnyt niinku tavallaan tämmöisiä. Ja nyt vielä, niinku, miten se pystynyt pidentämään uraansa ja saanut täyteen 1000 peliä ja varmasti rahkeet riittäisi vaikka kuinka moneen peliin vielä. Niin on se, että se on pystynyt niinku vielä tällä jäljellä ottaa ja muuntautua ja ottaa lisää koppia niin kuin harjoittelusta ja kaiken näköisestä, mitä siihen liittyy. Mutta varmasti on, ja pakkokin on tietysti, kun 1000 peliä tässä pelaa runkosarjaa, niin on pakko hoitaa niin kuin urheilijan arki hyvin. Onneksi olkoon, Krisse. Harmi, etten päässyt tänään paikalle ja 1000 peliä sytyn. Siinä on saanut muutaman kerran vetää luistimia jalakaan ja keskittyä. Että kyllä tältä eläkepäiviltä sun suorittamista tuolla tasolla, millä sä edelleenkin vedät, niin on kadehdittu ja ihailtu totta kai, ja sä oot tän illan ansainnut, ja onneksi olkoon vielä kerran. Joka tapauksessa Risse on upea ihminen, eihän tästä mitään jäähyväispuhetta pitänyt tullakaan. Tää on 1000 peliä, sä oot Ristiano nuori jätkä vielä. Onnee tästä hienosta saavutuksesta. Ei muuta kuin pistä luistinta liikkeelle ja lisää lättyä pussiin, sen sä kyllä osaat. Onnea 1000 peliin. On matkan varrella ollut voittoja, tappioita, kolhuja, mutta olemme jokaisessa pelissä ollut mukana sydämessämme. Olemme ylpeitä tästäkin saavutuksesta, niin kuin kaikesta, mitä sinä olet saavuttanut. Toivomme tähänkin peliin onnea, isä ja äiti. Että Krisse, me kaikki tiedetään, että sähän oot niinku todellinen joukkuepelaaja, että sua ei kiinnosta, mitä muut sanoo, sua kiinnostaa se, että mitä sä tunnet ja mitä muut tuntee siellä kopissa. Ja se on sellainen arvo, mitä ei ole harvalla ihmisellä ja sulla se on. Ja on ollut ilo tuntea ja nähdä se kasvutarina siihen, että mitä kaikkea pystyy tekemään näinkin pitkän uran aikana. Ja se ei se ole sattumaa, että sun seurassa tulee yleensä myös menestys ja se johtuu siitä, että sä oot persoonana, pelaajana
niin huikea, että ei muuta kuin seuraavaa tonnia kohti. On yksi Mikko Esko, Ralf Kyykel ja sitten Jaromir Jaakori, mutta meillä on Kristian Kuusela. Kaikkihan me tiedämme sinun valtavat saavutukset, mutta mä ainutlaatuiseksi sinut tekee se, että olet todella hieno ihminen. Teet joka päivä meidät vahvemmaksi, suuremmaksi ja jaksamme aina paljon paremmin. Olet todella tärkeä. Onnea, Chris. Hey, Papa. Congrats on your 1000th game. A well-deserved achievement. I'm lucky to be your teammate and see you compete every day. And even more lucky to know you as a person and be your friend off the ice. I wish you all the best to you and your family. Enjoy tonight. It's yours. Hieno mies out. Tsemppiä peliin. Oot paras. Siinä sitä tuli. Ansiosta. Ja koko Hakametsä. Niin kuin asiaan kuuluu, niin antaa täällä standing ovations tälle hienolle pelaajalle, jonka ura toki jatkuu vielä. Siinä tuli hyvä puheenvuoro juuri siitä, että tämä ei ole mikään jäähyväispuhe, vaan tämä on puhe. Ja nämä ovat puheet, jotka vievät toivottavasti Kristian Kuuselaa vielä kovasti eteenpäin omalla urallaan, hienolla urallaan. Mutta ennen kaikkea hienoa on havaita se, että millä tavalla Suomessakin osataan ja halutaan ja pystytään järjestämään tällaisia tapahtumia, jossa kunnioitetaan urheilijan saavuttamia upeita, uskomattomia rajapyykkejä. Nyt se edessä on Kristian Kuusela.